lähdetään vähän niinku perään menemään. Eli siitä perään. Ja otapa nyt yksi risteys. Joo, sitten tätä näin. Tätä jälkeen. Ja sinne autua kohti vaikka. Sitten mennään yli sinne viistoon yli. Ja tuo menee meidän niin joo. Ja sitten uuta takaisinpäin ja lähdetään tuonne taloon. Sitten mennään siihen vasemmalle ja sitten käännytään oikealle tästä näin. Joo. Ja nyt pidetään oikeaa haaraa. Ja sitten kun tullaan tuonne päätyyn, niin lähdetään oikealle ja mennään tuonne oikealle perälle. Tässä näin oikealle. Ja tuosta suoraan, missä tuo auto, eli siitä suoraan. Ja nyt mennään ihan tuonne Katajapuskan lähelle ja sitten Reunimaista uraa. Lähdetään tuonne toiselle pellolle. Oikealle. Ja pyöräpaalin välistä sinne vasemmalle. Ja heti oikealle. Ja sitten etu vasempaan. Suoraan. Tullaan pyöräpallien välistä. Sitten vasemman sieltä mustia jälkiä. Ja sitten tässä takavinkkeli mulle. Ja suoraan. Ja vaihtopiste tässä näin. Joo. Ja tullaan sitä viereistä kaistaa takaisin. Leima. Varaudu ottaa leima. Ikkuna auki. Kiitos. 50 metriä ja vasemmalle. 90. ...25 metriä ja etuvasempaan. Suoraan. 65 metriä ja oikealle. Elikkä tienvarteen. 90 oikealle. 30 metriä ja 90 oikealle. 55 metriä ja etuviisto oikealle. Metriä ja etu oikea. Metriä ja vasemmalle 90. 15 metriä ja oikealle. Sitten kaartaen oikealle ja heti vasemmalle oikeasta kaartaen. Ja kun kaarre loppuu, niin sitten heti oikealle ja lähdetään kaartamaan vasemmalle kaartaen. Ja sitten tulee tästä 90 oikealle ja kaartaen ja sitten jälkiä vai oikealle ja vasemmalle. Nyt kaadetaan lähes ympyrää 40 metriä ja oikealle. Tämä näin. Sitten mennään. Joo. Ja joo. Ja sitten mennään suoraan. Ja mennään seuraavasta vielä yli. Eli tuosta noitten keula-eesta mennään sinne ei perhän, mutta etuvasempaan.
Tänne. sinne. Ja sitten oikealle jälkiä pitkin. Näkyykö jäljet siinä? Näkyy. Ja sitten jälkiä pitkin vasemmalle. No. Ja 100 metriä, no 90 metriä ja 90 oikealle. Ja 45 metriä ja 90 oikealle. Ja sinne metäreunaan kiinni. Ja sitten suoraan. Suoraan. Ja sitten seuraava risteys suoraan vielä ja sitten oikealle. 90 oikealle. Tästä näin. Ja sitten seuraavasta risteyksestä etu oikea. Ja sitten etu vasen. Ja siitä suoraan 80 metriä ja vasemmalle etuvasempaan. Tämä näin, joo. Ja sitten siitä yli ja heti sitten tästä niin oikealle. Ja nyt hiljennäpä sen. Joo, vielä suoraan. Ja tästä sitten oikealle. Ja sitten suoraan ja toisesta vasemmalle. Tästä vasemmalle. Ja sitten vasemmalle 50 metriä ja tästä vasemmalle. Sitten toisesta oikealle. Ja sitten suoraan, mutta sitten oikealle. Etu oikeaan tästä näin. Sitten risteä. Mennään joo ja sitten vasemmalle. Heti pysytään metsäreunaan suoraan.